Jokinsissa. Taitaa lähteä 6. vuosi ja 4. vuosi tässä edustusjoukkueen mukaan. No kyllä, varmaan ensimmäinen mestispeli on ollut kyllä semmoinen. Hieno kokemus. Kanye Westin Turn of the Lights. Jääkiekkoilijan on tietenkin kehittyä ja katsoa, että mihin rahkeet riittää. Mikko Koivu. Iso kokoinen hyökkäjä, niin siitä on hyvä katsoa vinkkejä omankin peliin. Meillä on kyllä tosi hyvä joukkue hengittää. Niin paljon kuin reissata ja kaikkea paljon ollaan yhdessä, niin se kyllä on muokkautunut tosi hyväksi. Totta kai sillä on iso merkitys. Mitä enemmän porukkaa, niin sitä parempi tunnelma. Ja kyllä siitä itsekin saa siihen omaan peliin hyvän fiiliksen. Ja mukava vaan, jos yleisö on mahdollisimman paljon.